Elvira Tyrmi, ensimmäinen erä 5-0. Aikamoista pyöritystä. Joo, hyvin saadaan piettyä palloa, että kaveri ei paljon pääse pallolla pelaamaan. Saadaan piettyä paine koko ajan ja vaihdettua paineen pitoa. Mitä tällaiseen peliin haasteina liittyy, kun pallokontrolli on noin ylivoimaista? No varmaan sitten, että jos ne pääsee iskeä hyvillä vastareilla, niin sitten pitää reagoida siihen nopeasti. Et maalin vähellekin varmasti vaikea, jos ei paljon vetoituu. Minkälaista on Kapan puolustuspeli? Aika paljon sumputtaa, että keskusta on hyvin tiivis, että pitää vain enemmän saada puhkaisuja sinne. Teitte tuollaisen aika jännän maalin, missä pallo meni ihan maanmyötäisesti kulmaan. Onko se sinulle tyypillinen? No en nyt tiedä tyypillinen, mutta veto kun veto, niin välillä menee. No niin, Jussi Kauppia, my coach. Montako kertaa Kapa 65 pääsi palloon ensimmäisessä erässä? No sitä ei itse asiassa suoraan tästä systeemistä saa, mutta tätä pallohallintaprosentin saa sitten jälkikäteen laskettuna, mutta jokainen näki, että täällä päässähän se peli oli ja jo vastustajalla oli ne kaksi laukausta, joista toinen otettiin blokkiin ja toinen meni ohi, niin se oli nyt se ensimmäisen erän kuva. Onko, mitkä olisivat tällä tasoerolla vastustajan, jos nyt sen verran konsultoidaan, mitkä olisivat vastustajan mahdollisuudet? No kyllä ne on vähän niin kuin menetetty, että ainut mahdollisuus on viivyttää sitä avausmaalin syntymistä ja sitten jos pääsee johtotilanteeseen, niin sitten tällaisella sumppupuolustuksella voi yrittää kiusata mahdollisimman pitkään, mutta siellä on tosiaan kaksi ketjua vastustajalla pelaajia, niin ei siinä nyt hirveästi toi tilanne taululla niin ole mitään tekemistä. No miten KV:n peli, oliko se odotetun ja suunnitellunlaista? No joo, se on aina vastustajaa vastaan, niin nyt saadaan todellakin sitä hyökkäysalueen hyökkäyspeliä sitten harjoitella. Ja siinä on se ongelma tietenkin, että siellä on sitten ahdasta, kun siellä on 5 vastustajan pelaajaa ja sitten omat vielä. Mutta nyt on todellinen oivallinen tilanne sitä harjoitella ja kyllä pitää pystyä murtamaan myös sitten tuollainen sumppupuolustus. Onko se niin kuin harjoituksellisesti tässä pelissä, jos nyt 5-0 tilanteessa voidaan jo sellaisesta puhua, niin onko se suurin anti vai mitä muuta tässä voi hioa? No kyllä, tässä tietysti voi hioa myös sitä, että samalla tavalla kuin eilen Lappeenrannassa, niin ollaan koko ajan hereillä sitten vastahyökkäyksiin. Mutta ennen kaikkea tämä on nyt hyvä mahdollisuus saada laajalla rintamalla onnistumisia, niin kuin tulikin jo ensimmäisessä erässä, ja jatkaa vaan samalla tavalla, että nyt kannattaa niitä maaleja tehdä, niin sitten tarttuu myös seuraavaan naisten liigapeliin. Hyvä. Onko vielä jotakin lisättävää avauserästä vai oliko tämä tässä ja siirrymme katsomaan, miten menee? Kuinka monta maalia saadaan tehtyä kakkoserässä? Eiköhän siirrytä katsomaan, että vähintään se 5 pitää lyödä toiseen kierään. Senni Hietanen, toinen erä 3-1. Mikä muuttui ensimmäisestä erästä vähän vähemmän ylivoimaista? No, en mä tiedä. Miten peli sujui kakkoserässä? Ainakin tuntuu, että meidän ketju pääsee hyvin pyörittää tuolta päädyn kautta, ja sitten kun pudotetaan, niin sinne tulee hirveästi tilaa lisää, niin sitä kautta sitten tulee vetopaikkoja hyvin. Mitä päätös erässä? Jatketaan samaan tahtiin vai? Niin, lisää vetoja ja maaleja vielä enemmän. Jussi Kauppi ja my coach. Toinen erä 3-1. Vähän erilainen, pikkasen vastustaja jo jaksollakin tuo maali kukkupallolla ja sen jälkeen pari hyökkäystä. Vastaako kenttätapahtumia nämä lukemat? Joo, kyllä. Pelin koko kuvahan on ihan sama edelleenkin kuin ensimmäisessä erässä. Että ekassa erässä oli 36 laukausta KV:lla kaiken kaikkiaan ja toisessa 30. Mutta sitten kaikki kunnia vastustajalle. Siellä otetaan kovasti mansikoita reiteen, muun muassa Senni Hietasen laukauksia peitetään ja sitten kun ollaan riittävän kärsivällisiä ja heitetään tuollainen hyvä vastapallo, kuten sinä kutsut kukkupalloksi sitä, niin siinä pitää myös meidän puolustajia olla hereillä ja nyt ei oltu hereillä. Hieno maali. Mikä tässä muuttui? Osaatko sanoa avauserään? Ei oikeastaan, niin kuin siis isossa kuvassa ei muuttunut juuri mikään, eli ekassa erässä oli laukaukset 36-2, toisessa erässä 34. Eli hyvin samoissa lukemissa ollaan, mutta ei 60 minuuttia tai 40 minuuttia mitenkään pysty pelaamaan sellainen, että ei vastustaja saisi vastaiskuja ja muutamaa laukausta. Ja nyt he on niitä saanut. Ja nyt enemmänkin niin kuin KV pitäisi tuossa omassa pelissään
pyörittää, niin kuin, ei tyytyä siihen, että pyöritetään vaan noilla laidoilla sitä palloa, vaan tosiaan toi meidän, onko se nyt peluutusjärjestyksessä tällä hetkellä kakkosketjun, niin se näyttää hyvää esimerkkiä siinä ja sen etunenässä siinä, että muutama nopea syöttö, levitys, tiputus ja sen jälkeen laukaus. Eli nyt ei kannata jäädä pyörittelemään, vaan tehdä niitä laukaisupaikkoja, maalipaikkoja ja sillä tavalla vaan se vastustajan sumppupuolustus murretaan. Mitä ennakoit päätöserään? No kyllä mä uskon, että tämä ihan sama kuvio jatkuu, että tuossa tosiaan vastustajalla, kun laskee kenttäpelaajat, niin niitä on 10 siellä, niin kyllä se käy ottaa voimille tuolla ottaa koko ajan vastaan, niin oletan, että ihan sama rumba jatkuu ja nyt on kyse vaan siitä, että miten se viimeistelyn terävyys sitten vastustajalla on myös maalivahti, oliko se Ruska Kerttula, niin pelannut hyvin, ottanut hienoja koppeja siellä, niin nyt vaan edelleenkin pitäisi KV jatkaa samaa ja tehostaa vähän maalintekoa. Että. Jos pelaajia olisi yhtä paljon, niin minkälainen kuluttavuus pelillä on, kun tasoeroa on paljon, niin kumpi joukkue siinä kuluu enemmän, puolustavako? No totta kai silloin, jos saat ilman palloa, niin vaikka sä kykkisit vaan tuolla sumpussa, niin kyllä se rankkaa on. Että kyllä se pallolla sä pystyt juoksuttamaan aina toista ja se yhden vastaiskun aina jaksaa juosta, mutta sen jälkeen sitten kyllä niin kuin puhti loppuu. Että kyllä tämä niin kuin, nyt vaan niin kuin tehoa tuohon pyöritykseen ja murtautumisiin, niin sitten nähdään lisää maaleja. Jussi Kauppiaan Maikouts, ottelu on takana 18-1 ja suvereeni 10-0 päätöserä. Joo, ei siihen paljon pysty sanomaan, että niinhän se tosiaan menee, että ei 10 pelaajalla jaksa millään 60 minuuttia tuollaista rumputulta. Ja jossain vaiheessa epäiltiin, että meneekö 120 laukausta rikki, KV:lla ei mennyt, 111 vetoa. No onnistujia riitti. Joo, kyllä ihan laajalla rintamalla ja just se, että KV:n kannalta tämä oli tärkeä peli. Se, juuri siinä mielessä, että saadaan sitten niin kuin maalintekijöitä. Nyt ei saatu ehkä niin leveällä rintamalla, mutta sitten niin kuin esimerkiksi Senni onnistuminen tuolta pakin paikalta, niin oli hienoa, että paljon laukoi, mutta laukoi sellainen hyvin, että ne meni maalille saakka. Jäikö tästä mitään pelin hienouksista käteen? No ei hirveästi kyllä sitten. Sellainen tasoero oli niin iso ja sitten kun vastustajalla, meillä oli 3 ketjua, jotka teki töitä ihan nöyrästi ja vastustajalla vaan ne 2 ja sumputti oman maalin eteen, niin ei siinä hirveästi sellaista ollut. Että se oli hyvä juttu, että ei tyydytty pelkästään siihen pyörittämiseen hyökkäysalueella, vaan selkeästi oli koko ajan se ajatus, että muutama syöttö ja sitten laukaus ja sitten lähdetään rakentamaan aina uutta tilannetta. Miten tästä nyt sitten mennään kohti seuraavaa liigapeliä, joka ei ole ihan mikä tahansa liigapeli, sieltä tulee vastaan Porvoon salibändin seura, jonka kanssa oletettavasti kamppaillaan samoista sijoista? Joo, päävastustajia tulee olemaan ja sitten tämän päivän ja huomisen huilin jälkeen niin aletaan sitten kääntää katseet PSS-peliin. Sinällään niin kuin pelin sisällähän ihan samat lainalaisuudet pätee, eli niin kuin tässäkin pelissä ei ollut sitä painetta niin hirveästi, niin sitten olisi ollut mahdollisuus vähän nopeampaan syöttöpeliin, mutta se ei onnistu, jos ei se syöttö mene niin kuin 5-10 sentin sisällä oikeaan kohtaan. Ja nyt meillä oli edelleen sellaista ongelmaa tuossa pelissä, että sellaista huolimattomuutta syöttelyssä, ja se tyrehdyttää niin kuin nopean pelin. Ja sitä taas tarvittaisiin sitten niin kuin ensi viikonloppuna PSS:ää vastaan. Siinä ohjelmaa tulevalle viikolle. Onko tällainen 3 helpohkoa peliä, tai helppoa peliä voi sanoa suoraan, niin onko tämä minkälainen asetelma sitten, kun seuraava peli on kova? No, näähän on juuri mahdollisuuksia sitten, on eri tasoisia vastustajia ja sitten pystyy pelin sisällä kehittämään jotain aluetta. Osa-aluetta, niin kuin varmaan tänään oli valmennuksella se ajatus, että sitten sitä maalintekoa sitten reenataan oikein kunnolla. Ja
kyllähän se pitää kääntää myös niin päin, että niin kuin eilinen peli NST:tä vastaan, niin ei sieltä Lappeenrannasta montaa kertaa niitä pinnoja olla tuotu. Eli täällä nyt vaan kotijoukko on tällä hetkellä, tämän päivän kotijoukko on tällä hetkellä niin kovassa kunnossa, että se tekee tämän tuloksen, että ei se ilmaiseksi tule.